Tervetuloa takaisin Danganronpan pariin. Nyt seuraa illan ainoa luontoääni. Jee. Lisää kokista. Tää on ihanan kylmää. Ihanan kylmää. Ai et. Nyt on energiaa jatkaa lisää. Ja huutaa lisää. Seuraavat 1,5 tuntia. Ihmeisten elämästä. Tehdäänpäs semmonen vanha perinteinen jalkatoinen referenssausyritys. Noin. Ollaan sitten taas samalla viivalla, että se Desyn kaamaa. Laitoin Animal Crossing Askan osaksi nyt sitten taukoruudun kuvaportreittia. Mä ajattelin, että pitäisikö siellä omistaa ihan kunnolla semmonen niin kun, tai ottais enemmän noita portreitteja, fanarttia, mitä mä oon saanut mun VTuber-modellista kautta fanarttia tehty minulle. Niin showcaseais noita enemmän semmosena niin kun, en mä tiedä, loopina. Et yksi kuva ilmestyy, sit hetken päästä se vaihtuu toiseen. Pitäis vaan kekata, että miten semmonen saatais vörkkimään helposti. Vähän päivitellä arktista kuvagalleriaa. Eli jos mulle piirtää fanarttiin, se fanartti joutuu taukoruutuun. Ja se täytetään niillä, se taukoruutu. Se täytetään hienolla kuvilla. Kiitoksia kovasti niistä. Fanartti on aina kivaa. Ja hei muuten, siis Danganronpastakin on tullut fanarttia. Strongelson on piirtänyt myöskin fanarttia liittyen Danganronpaan. On laittanut Arktikselle. Monokuman pitämässä meikäläisen hupparia. Kiitän myöskin siitä taideteoksesta. En ole kyllä tainnut kiittää sitä vielä aiemmin, mutta kiitän nyt. Parempi nyt kiittää sitä kuin ei milloinkaan. Eli kiitos Strongholdille myöskin siitä fanipiirroksesta oikein kovasti. Mitäs täällä tapahtuu, Jaku ja Togami? Does that mean I have to figure it out by myself? Mikä ihme leivän pahdin täällä? There's a mailbox here. Could there be something inside? It's an e-handbook. No wait, there's 3 of them. But what are they doing here? So you finally found them. Huh? Did you know these were here, Byakuya? I happened to find them by chance myself the other day. It seems there's a system in place where the handbooks of dead students get delivered to this mailbox. So then these 3 handbooks belong to Junko, Leon, and Sayaka. You can go ahead and confirm it yourself. I immediately turned on one of the handbooks, and when I did... Sayaka Maizono. You're right, this is Sayaka's handbook. Now do you understand? This is the key to the loophole that I revealed earlier. Yeah, I feel like I'm starting to get it. You should pay closer attention to the regulations. The answer has been in front of you the entire time. Loaning your e-handbook to another student is strictly prohibited. Only the act of loaning a handbook is prohibited. Borrowing someone else's is perfectly fine. I see, yeah, now I understand. Main hall e-handbooks has been added to the truth bullet section of your handbook. Hold on a second. What's wrong? That's strange, one of the handbooks won't turn on. Is it broken? Whose is it? The other handbook showed Junko's name when I started to show up. Then the one that won't turn on must be Leon's, right? It would make sense, yes. After all, he did get pummeled with dozens and dozens of baseballs. Pummeled with baseballs. The memory of it came floating back. That cruel punishment which led to Leon's death. The execution that the mastermind concocted. You ruined my new concoction. That's a quote from Acid Man in Mega Man 11. A cruel, heartless death. You're right. It wouldn't be surprising for the handbook to break during that kind of assault.
Whoa! Hey, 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 hey! Hey! What the? That e-handbook is essential to student life here. Crucial, integral, instrumental, a super big deal. There's no way it would break that easily. But it did. If I say it wouldn't break, it wouldn't frickin' break. It can withstand up to 10 tons of pressure and it's waterproof up to 100 meters, okay? I don't care how many baseballs you hit it with, it wouldn't do crap. Oh, but even my amazing handbook does have one single weak point. It does? But it's a secret. I wouldn't want to go breaking any more handbooks. Then Leon must have broken it somehow without realizing when its weakness was, right? Hard to say. Se? Sagen Sword! Tervetuloa Striimiin. Secret Rare. Secret Rare Sakelson appeared. Ui. Okei, se on liian kylmää. You know what I think? I think this handbook isn't actually broken. But you might ask, how could that be? Leaving the question hanging in the air, Monokuma disappeared. What just happened? Monokuma said it's not broken, but it's an undeniable fact that it's not turning on. Well, I don't see any connection to the case, so it doesn't matter for now. You think so? Either way, something about it still bothers me. Ja Broken Handbook on lisätty kohti totuuksia. Okay then, this should be enough to get things rolling. Let's begin our investigation in earnest and track down the true culprit. Yeah, we need to find out who killed Chihiro. To be exact, not quite. Not quite? Onks täällä on kans tykit? A surveillance camera, and there's what I can only assume it's a gun attached to it. It's so chilling. Yeah, chill. It's a chill thing. Having a machine gun combined with a camera. I mean, that's just efficiency. What do you mean by that, Byakuya? To be exact, not quite? Certainly I want to reveal Chihiro's killer, but more precisely. I want to discover the true identity of Genocider Jack. Then you really think? You truly believe Genocider Jack is the one that killed Chihiro? Absolutely, I have no doubt that Genocider Jack is the culprit in this case. That murderous fiend is Genocider Jack, right? There's nobody else it could be. A murderous fiend who kills again and again using a bizarre and brutal method. They're like a ghost, attacking suddenly then slipping away before the police can catch up to them. And what nickname did the internet give to this mysterious serial killer? Genocider Jack. They say he killed thousands of people, but that's gotta be an urban legend. Still, could one of us really be demented, psychotic killer like that? You're not wrong to wonder. But words mean little right now. I have something that will prove it, and I can show you. What can you show me? And I have a basis to believe that. I assure you, Genocider Jack is one of us. Is there really proof? There's somewhere I'd like to take you. This will provide all the evidence you need. Evidence that Genocider Jack is the one that killed Chihiro. Evidence? Does something like that really... Hey, you two! A big
big trouble. Need your help. We are busy. Leave us alone. But it's an emergency. Emergency. Come on, please. You gotta help me. Mikä on hätänä? This is a serious emergency. Please, please. You gotta help me. Just calm down, okay, Hina? But it's an emergency. An emergency? What happened? Something's wrong with Toko. She's acting super strange. Well, I mean, she was acting pretty strange earlier, right? What should we do, Byakuya? There is a Jack among us. Yes, there is a Jack among us. The killer among us, yeah, Jack among us. Since it's Toko, I must admit I am intrigued. I suppose we can take a second to see what's going on with her. Are you sure? Don't make me repeat myself. I didn't expect that. I thought for sure he would just say no. And that would be the end of it. Okay, come on, hurry! Wait for us, Hina! It looks like she headed to the dorms, to Toko's room most likely. You're right. Tokon huoneeseen. Is Toko inside? Some kind of emergency. No, itse sanovat, että menkää sinne. You guys are too slow. I think you're just too fast. So, what's this emergency? Well, after what happened in the girls' locker room, we left Toko in her room so she could lay down. After a while, we came back to check on her, you know, see how she was doing. But when we did, it was weird. She refused to come out and she kept saying all this weird stuff. Weird stuff? We should try talking to her ourselves. Yeah, good idea. Eli nyt se ovi aukeaa. Tai tapahtuu hirvi. We may as well give it a shot. The door swung open slowly and silently. Yo. Holy crap! An aura of negativity flowed out from behind the door, forcing a gasp out of me. What? Nothing. It's just that Hina was really worried about you holding yourself up in your room. Leave me alone. Yeah, sure thing, but could you just open up just for a second? I won't allow it. Huh? I won't let Genocide Jack have control! And just like that, she slammed the door in my face. What was that? She's been acting like that the whole time, but I rang a little while ago. Here's Johnny. I'll drive out the killer. Drive out the murderous fiend. It doesn't make any sense, right? I was afraid to leave her in there alone, so I tried to bust down the door. But it felt like something was holding it shut on the other side. I couldn't even budge it. Toko was scared enough to even bar her door. Does she think the same thing as Byakuya? Does she think the serial killer Genocide Jack really murdered Chihiro? Is that why Toko's so scared? Whatever it is, I'm really worried about her. Isn't there anyone who might be able to persuade her? Byakuya puhuu. Sinuhan kuuntelee. Hey Byakuya, you think you could ask her? To come out of her room, I mean? Sure, whatever. You're gonna talk to her, Byakuya? Wow, I guess you can be nice when you want to. I am nice. I am a nice guy. What are you talking about?
Byakuya stood in front of her door, not making a sound, and pressed the doorbell. After a few moments, leave me alone, you're so annoying. Ah, Byakuya! It's Byakuya. I'm sorry I couldn't keep our promise. But don't worry, never again. I won't let Genocider Jack have control over again. Oikeastihan se on Genocider Shaw alkuperäisessä dubissa, mutta tässä se on Genocider Jack. Shaw japaniksi, mutta enkuksi Jack. And with that, the door slammed shut. Even Byakuya couldn't pull it off. There's nothing else we can do. Let's get back to the investigation. Hold on! Hey Byakuya, what was Toko talking about just now? Something about a promise. Oh, I have no idea. Another one of her delusions, I'm sure. But if I say I don't know, that means I don't know. Just let Hina take care of her. Yeah, okay. I'll stay here and keep an eye on her. Well then, let's go. Without waiting for a reply, Byakuya sped away. Byakuya! And I hurried to catch up. Good night. Liikuntaa. Library. Come on, let's go in. Mene kirjastoon. Noin, sain Danganronpa se eka chapteri hoidettua. Let's go! Tuliko jo murha ratkaistavaksi chapterissa 1? Is the evidence that proves it was Genocider Jack really in the library? Don't make me say it again. There's no point checking there, we need to find real clues. Mutta löytyy rahaa, eli älä sinä sano mitään. Okei. Mitä tää jätkä nyt oikein haloo? Knock it off, what does a desk lamp matter right now? No hei, kaikki pitää kokeilla, älä sinä nyt puutu tähän. Saakeli. Okei, mitä muuta täällä kirjastossa mukaan on? Pöydän alta. Siis mä kävin jo. Koitin sinua äijä tähdätä. Yo! Where are you aiming at? Mitä evidenssiä?
Täällä on pakko olla jossain evidenssiä tai denssiä. Ei helkkaa, minä en nuuskaa käytä. Kerran kokeilin ja se oli ihan hirveet. Armeijassa. Vain armeija kokeilut. Se on arkistohuone. Mä luulen, että toi on ulko-ovi, mistä me tultiin, pergule. Jaa, arkistohuone. Totta kai. Wow, there are so many books and files. And so much dust too. I would say there's enough value in this place to endure the dust. Lamppu. It's a desk lamp. Oh yeah, it's the same one I saw Byakuya using in the library before. Do you have a problem with that lamp? No, obviously sinulla on, kun tulet taas kyselemään siitä. Siis tuolla ulkopuolellakin äijä flippasi siitä, että mä tutkin pöytälampua. Ja siis täällä, kun mä tutkin pöytälampua, niin yhtäkkiä se on ok, mutta se täytyy eka kysellä. Onko minulla ongelma tämän lampun kanssa? Kyllä on. Tämä lamppu voi olla tärkeä todistusaineisto. Juman kautta. It was here before, then I moved it over there. It's too dark over there, so I thought I'd put it in to get use. Mutta siitä totuudesta sai rahaa, ainakaan hän ei suuttunut. The shelf is stuffed tight with files. Without really thinking about it, I picked one at random. You have a sharp eye indeed to select that file. Huh? That's the report on the presidential assassination. The original is kept at the National Library. It won't be declassified for another 30 years. Are you sure you want to look at it right now? There's no telling whose crosshairs you might wind up in for peeking at it. Without making a sound, I returned the file to the shelf. Se oli top secret, selkeästi. There's a wooden box. It's empty. Although judging by the smudges in the dust, it looks like there was something inside. I wonder what was it? There was an extension cord plugged in there. It proved very useful while I was in the library. An extension cord, huh? There's a ton of thick file stuff under the bookshelf. If you're thinking of looking through any of them, let me give you a little warning. Those things are filled with graphic, disturbing photos from all kinds of crime scenes. It's the kind of thing any normal person wouldn't ever want to look at. Be careful. What do you mean? All those files there are investigation reports related to different cold cases. Those are internal documents for police eyes only. They are not any kind of thing you would expect to leak. Oh. Those documents are dangerous. Dangerous? They detail all the people who control the world from behind the scenes. Dangerous truth for a commoner. You mean like members of the Diet or something? No, I mean the ones with real power, the secret council controlling everything from the shadows. If you're ready to be disappeared for it, take a look. There are some very interesting people in there. You're just kidding, right? Am I? I'll just let it go for now. So are you finally beginning to understand the true splendor of this library? The entire reason I was interested in the library is because of this room right here. It's home to classified government documents, police records, things no ordinary person would ever see. Isn't it magnificent? This can't be for real, right? That's your guy's problem. Anything that doesn't fit into your preconceived reality, you label it a lie. Well, it's not that. It's not like I totally refuse to believe it, but I mean, there's just so much. How could anyone have put all this together?
I suppose it goes to show just how much power Hope's speak truly wields. Or perhaps the mastermind may have wanted to provide us with enough entertainment to keep us from getting bored. It's no use, I can't keep up with all this, it's just too unreal. What's wrong? You still can't believe it? What about you? How can you believe it so easily? Things like that are usually impossible. What do you mean, usually? Usual, normal, ordinary, simple? Those things don't exist anywhere in the real world. If you don't understand what they actually represent, if you don't understand the nature of anything, you don't pull your punches, do you? Besides, what you consider usual is based on your common sense, right? But what makes you think your own common sense applies to me at all? The documents gathered here are genuine. I have reviewed them multiple times, so there's no doubt. Hold on a second, you're saying you've read all these documents and more than once? But all this has to be like top secret, confidential stuff, right? So why? My family has a reading room just like this at our home. Ours is bigger, of course, and not as dusty. Huh? Members of the Togami family have access to any variety of government-related documents. That includes foreign powers as well as domestic. How is that possible? I already told you, there's a secret council that controls the world from the shadows. My family is a member of that council. And I have within me the bloodline that will allow me to one day bend the world to my will. But to become such a ruler, I must know all levels of this world, backwards and forwards. So whenever I have time, I like to review whatever documents and materials that interest me. Which is why I can proclaim, without a doubt, that the materials gathered here are the real thing. This is beyond believing or not believing. Byaku is actually starting to scare me more than the actual mastermind. And what always interested me the most were the cold case police investigation reports. Reading through these reports has always been a hobby of mine ever since I was little. It's excellent mental exercise. I've solved more than a few of those cases just by reviewing the reports. And among all those reports, one of my recent favorites is the Genocider Jack case. As he talked, Byakuya grabbed a specific file from the shelf. This is the complete case file. Every single report surrounding the Genocider Jack cases has been compiled in here. Because there are so many, allow me to quickly summarize the main points. To begin, there are two notable characteristics in every Genocider Jack murder. The first characteristic is that at every crime scene, the word bloodlust is written in the victim's own blood. And the second is that when the victims are murdered, their bodies are suspended in a certain way. Bloodlust is written in blood, and the victim's body is suspended. It's exactly the same what happened to Chihiro. Save your surprise, the best part is yet to come. For the second characteristic, where the victims are suspended. Tää suspendaus on niin digimonia. Täällä suspendaillaan digimoneja. Danganronpassa. The only ones who knew about the particular fact were members of the police and the other higher-ups. By all accounts, nobody in the media ever found out. Huh? In other words, no one on the news, no one online, nobody knew about that aspect of each crime. Only key officials and the killer himself knew about this act of mounting the victim. Now, if you recall Chihiro's corpse, her body was most certainly mounted in this fashion. So, how could the killer have known about suspending the victim? That's the key question.
But in fact, the answer is quite simple. The culprit isn't a copycat killer, it's the real Genocider Jack. Gah! That's right, there is the evidence that Genocider Jack has hidden himself among the rest of us. Then Genocider Jack really is? Such a brutal fiendish killer really is walking here around among us? Things are really starting to get interesting, aren't they? I never imagined a killer with such a reputation would ever become part of our little game. Now, don't you think it would be good for you to take a look at what I've already seen? You might just manage to ferret out a clue or two. If you get down on your knees and beg, I might even show you myself. About the Genocider Jack case, Paul, could you let me see it? Well, you didn't beg, but I guess it's okay this time. Feel free to look at it in here, but you can't take it with you. Whoa. Byakuya handed me the file and I flipped through it with tense, nervous fingers. Suddenly my hand stopped. I had reached the page where photos from the scene of each crime had all been collected. The names of Genocider Jack's victims ran for several pages. Ken Harada, 32, Tetsuhiro Honda, 17, Shoji Gaku, 23, Kado Issei, 14, Takeshi Yoshida, 30, Komatsu Nataro, Takefumi Gono, Uchida Naohisa, Takeshi Masamune, Yuto Yumejima. There was no end to it. But one thing became perfectly clear as I read. All of the killer's countless victims were killed and suspended in the exactly same way. And at the scene of every murder, the word bloodlust was left in the victim's own blood. Now take a look at the next page and you'll find another interesting tidbit. The next page? Oh my god, seuraava sivu! Profiling results. All of the crimes took place either on weekdays at night or during holidays, either day or night. Most common time for the killings to take place was on holidays in the afternoon. Based on these facts, it could be suggested that the suspect may be a student. Evidence suggests that the suspect lingered at the scene, but when they did leave, they were in a panic. Because an eyewitness has never come forward, it's unlikely there was any external reason for it. This confused behavior suggests that the suspect may be potentially suffer from dissociative identity disorder. Dissosiatiivinen identiteettihäiriö. Eli did. The key point here is that the culprit may well have a split personality. A split personality? Like the kind of thing you see on TV? So I'm part of another totally unbelievable story. But this one is way more unbelievable than anything else up until now. Or maybe it really isn't, I don't know. I feel like my mind has gone numb. Alright, we should get going soon. Huh? Where are we going? Anywhere but here. We've finished our business here, haven't we? Wait, Byakuya! As usual, Byakuya turned and left without another word. I hurried out to the library to catch up. Well, this is where we part ways. I have some things I need to take care of before the class trial. Huh? Just all of a sudden like that? Come on, enough of your annoying misapprehensions. Did you really think we would be together the whole time? Take responsibility for yourself and do something useful. Move the investigation forward on your own. Well, goodbye. And just like that, he was gone. Just as quickly as he asked me to join him, he would cut me off. In the end, I felt like I was just some plaything getting tossed around.
At the time, I uncovered some really important clues thanks to him. Genocider Jack. He's the one that killed Chihiro. And that murderous fiend is one of us. But who is it? I have to find out no matter what it takes. And to do that, there's somewhere I have to go to investigate one more time. I hope to go back to the crime scene, the girls' locker room. I should shake the boys' locker room too. And the others might have come up with some info I might find useful while I'm at it. I need to find out everything I can. Ok. Nyt päästään vähän taas reaaliaikaiseen höpöttelyjutusteluun. Ainakin hetkellisesti, kunnes taas uppoudun dialogiin. Huhhuh. Miksi mä muuten poistuin täältä? Kun ei se oo täällä. Mitäs Ishimaru tietää, kun täällä seisoksi? Maybe we should have confessed our embarrassing secrets after all. Damn it! I'm sorry, Chihiro. It's all because I wasn't strong enough. God damn. Ei ollut sun vikas. Kuka ei halua tietää, että mä kävin pissalla vikausluokalla. Tai en käynyt pissalla. Kusin housuun. Kyllä mua hävetti. Ja hävetti olla oikeassa sen suhteen, että Makoto teki noin. Toi Ekku, kun pitää mennä suoraan vaan eteenpäin eikä mennä tänne. Mitäs Hifumi tietää? Ding ding ding! Hifumi has discovered evidence revealing the identity of the culprit. Another stat increase for me. Evidence? What did you find? I cannot reveal that just yet. But I guarantee that what I found will steal the killer's breath from his lungs. Are you sure about that? Vaikka Death Battle Championsin äänestyksen voitti Kelju K vastaan, Tomsen voitto lähinnä takas taatun paikan 11 kaudella. Se ei tarkoita, etteikö tämän ja viime vuoden äänestysten kandidaatit pääsisi seuraavalle kaudelle, joten Monokuma vastaa Korosen se voi vielä tapahtua nopeammin kuin luulemme. Oi. Mun pitää kyllä katsoa Death Battle erityisesti silloin, kun se oikeasti tulee toi Monokuma Korosen se. Se olisi tosi jännä matchi. Oh yeah, Miss Ludenberg said she'd witnessed something worthwhile too. Really? What did she see? She refused to tell me. It's like when a girl bullies the boy she likes, right? Right? Okay, so where is Celeste now? The warehouse by the dorms. She was there, but at the same time not there. What's it gonna be? Nothing. Hifumi juttuset. Käyvät kurkulleni. Pitää mielessä, kun se tulee ja striimaat sitä. pitää mielessä, kun se tulee ja striimaat lähellä se juttu. Aha. Pahuksen eteen. Etteri tulee aina väliin. Etteri tulee aina vähän väliä mukaan. Tätä täytyy katsoa. Kyllä mä koitan tätä taas tasapuolesta vähän jatkaa tuossa tammikuussa. Tammikuussa mä pyörittelen muita uusia pelejä myöskin, niin ne saattaa vähän viedä enemmän ruutuaikaa, mutta kyllä Danganronpaa nähdään. Koska se on nyt se seuraava iso projekti. Nyt kun Dark Souls poistunut ruudusta, niin Danganronpa pitää tällä hetkellä saappaita semmosena sarjana, joka tulee kestämään vähän pidempään kuin myyt. Ihan lähellä äänäppiä toi Enter. Jep. Sakura. Mitä on tapahtunut sillä aikaa, kun mä oon ollut juttelemassa Pyakujan kanssa?
Chihiro's presence here was especially weak. Her body and her soul. To target such a helpless being, it's unforgivable. What a wretched beast to do such a thing. I cannot forgive this. Oh damn, she is pissed. Bondo. Dude had a real complex about being weak. You heard Chihiro talk about it, right? All I need to do is get stronger. I don't remember she said that more than once. Sure did. Which, I guess explains the trip down here. Sama keskustelu. Entäs Kyoko, mitä tiedät? Yeah, Kyoko, have you made any progress on your investigation? Generally speaking, But I have to get going. I have something unrelated to take care of. Something besides the investigation? What is it? Nothing you need to worry about. Just concentrate on the murder. But Before I go, let me give you one piece of advice. You should examine Chihiro's body one more time thoroughly. Also, her handbook is missing. You might want to determine its whereabouts. That's it. I'll be praying for your success. With that, Kyoko turned and left the girls' locker room. I guess I'll take another look at the body then. And Chihiro's handbook is missing. That's definitely worth worrying about. Chihiron e-handbook on kadonnut. Murhaaja vei sen. Kyoko said I should examine the body one more time. I know she said thoroughly, but I do have my limits. Well, I'd better give it a shot anyway. Let's see. Chihiro's hands are bound with what looks like some kind of rope. The rope was used to prop her up in a kind of a crucifix position. Huh? The rope has a plug? Wait, so then this isn't a rope at all. But the more I think about it, the more that's not the only thing that concerns me. Chihiro's fatal injury was the blow to the head. Which means someone struck her in the head in order to kill her. That's right. There's the issue of her being suspended and the fatal blow. At first, I didn't see any reason to think too much about it, either of them. But seeing them again after looking through the Genocider Jack file, something's not quite right. What does this all mean? And the bonk has happened. I don't know what caused it, but anyway, thank you for the bonk. Tai en mä tiedä, miksi mä kiittäisin siitä, että mua lyötiin päähän. Ehkä mä tarvitsin herätystä. Maybe I did need some more wake up. Wake up. Herätystä. Kuolin syy. The cause of death? Bang! Status of the dead body. No hän on kuollut, se on se status. Kuolleen ruumiin status on kuollut. Well, the one thing most likely to tie all these mysteries together is the true nature of the rope that was used to suspend Chihiro. And to figure that out, there's a certain place I need to revisit and look over again. Plus it might help to look at the Genocider Jack case file one more time. Okei, eli toi johto antaa mulle heti semmoista vibaa, että pitäisi lähteä kirjastoon takas. Mutta käydään siellä poikien pukkarissa vielä vilkuilees, koska Cybersleutissakin kuolema vai statustilla. Just use revive. No oispa reviveitä. Mä voin katsoa täältä voisin tallentaa pelin paita, kun en oo sitä tehnyt vielä. Ai niin, näitä slotteja on paljon. En tiedä, pitäisikö luoda itselleni
tänne joku toinen save file, että mä voisin itse jatkaa tätä, jos mulla tulee supertylsää. Nää, en mä viitti. Sitten mä vaan speedrunnaisin tän lopun ja sitten me kuultais duppii, niin sanotusti. This door leads out to the pool. Mutta miksi sinne ei saisi mennä, kun sielläkin voi olla evidenssiä juman kautta. Mitä muuta täällä nyt täytyy tarkistaa? Veriläikkä. There's a bloodstain on the carpet. It could only have been caused by Chihiro's murder. Sanoks nää mitään? Samoin juttui. The big-breasted swimsuit model is pretty noticeable too. A girl's locker room doesn't seem like the kind of place you would find something like this. No älä nyt, hei. Mikä estää tämmöstä kuvailemassa tyttöjen bukkarissa? Mikä estää? Kysy vaan. Honore. Yurusanai. Tappajan ase. There's a big bloodstain on the dumbbell on the floor. The medical file said that the fatal injury was caused by a blow to the head. This dumbbell has to be the murder weapon. No shit. Sillä on lyöty. Kattelin käsipainoa lattialta, mutta mitäs muuta täältä mukaan pitäisi löytyä muuta kuin Bloodlust? No nyt on katsottu kaikki. Sitten sinne poikien puolelle. Onko siellä mitään? Tai ketään? Mut sit täällä on tornado. Huh? This poster? It's a popular boy band called Tornado. Somehow it doesn't quite seem to fit in the boys' locker room. Oh, but wait, that reminds me. The poster in that other locker room is... That's right, there's definitely something strange about this. In the boys' locker room, there's a poster of a popular boy band. In the girls' locker room, there's a poster of a big-breasted swimsuit model. Niin kun poikabändi posteri ja sitten isotisuinen nainen, niin ei nyt oikein täsmää. Musta tuli vaan mieleen aika Amiksen hieno mekaanikko alalla, kun siellä oli kasuaalisti härskiä kalentereita. Niin just, kasuaalisesti vaan, ihan chillisti. Härski kalenteri. Could the posters have been switched? But if they were, why? What's the reason would anyone have? Maybe I should talk to someone who knows a little more about the locker rooms. The locker room posters has been added to the bullets. Yeah. Täs muuta. Tuolla on tahra tossa lattialla. There's a strange stain on the carpet. What is it? On meidän murhaaja kenties vähän siirrellyt, on selkeästi siirrellyt tavaroita tyttöjen ja poikien pukkarin välillä. If I break it, Monokuma might come and punish me. Ei koiteta sitä. Jarraita, if you know what I mean. Vauhtiraidat. Niin, kenellä oli oikeasti vauhtiraidat jättää sinne pukkariin nyt? Hei, come on, hei. Okei. Poikien pukkarin ovikoodi. The boys' locker room card reader, but the door's unlocked now, so it's kinda pointless. Hei, Oine, voi katsoa näitä välineitä.
Sitten kysytään Hifumilta. Se osaa puhua. Warehouse by the dorms. Pelastusrengas. I don't think this flotation donut holds any clues to this case. No ilmeisesti tää peli haluaa, että mä tutkin sen. Mielestäni ainoastaan ekan chapterin tutkintavaihe on antanut ainut tutkinta koko pelissä, missä tuntuu olevan minkään sortista umpikujia kuin missään muussa tutkimuksessa. Ollaan melko straightforward sitä, mitä etsiä. Eka tutkimus on niin edestakas ramppaamista niin monessa paikassa. Yeah. Kaikkialla täytyy käydä. Vaikka ollaankin niin lähellä kaikkea. Mä en vaan taju, mitä täällä mukaan on, mitä pitäisi tutkia. Katoitte tuolla Suomen lippu. Poikien ennätykset. Maybe there's some kind of clue in the lockers. Guess not. Veikkaat pitää vetytä jonkunkaan tai tutkia tyttöjen pukkaria. Musta tuntuu, että täytyy jutustella kaksikkoamme. Sillä heillä ei äsken tuntu olla mitään asiaa, mutta nyt voisi olla, jos mä oon käynyt tuolla naapurihuoneessa. Jutellaanpas siis vähän mukavia. Onda. En kato ihan joka sekuntia striimissä koko ajan, niin on varmaan. Juu, ei mitään. Okei, nyt tuli jotain uutta näköjään häneltä. Okay, then let me ask you something. Do you think the posters in the boys and girls locker rooms could have been switched? Sorry, I can't really say. I've never really paid any attention to the posters. I see. But there is something that's been bothering me about the locker room. You see, I like to drink a little protein coffee every time I finish exercising. We have a protein coffee? In the warehouse. It's not the highest quality, but I don't have a lot of other options. I mix protein powder with coffee and down a glass of it after exercising. Anyway, the other day I spilled some of the carpet in the girls' locker room, and it left a stain. A stain? But I don't see any stain on the carpet now. Exactly. I noticed earlier, but the stain has disappeared. I can only assume someone came along and cleaned it up. But still, isn't it unusually clean? As if there was never a stain here to begin with. Disappearing stain. Entäs Mondo, puhut sä nyt jotain järkiviä? Edelleen samoin juttu. Ei ole vähän matalana nyt. En syytä. Vastikkaahan tämä äijä pyysi anteeksi Chihirolta. Warehouse. On seuraava, missä käydään tutkimassa.
Sitten kattellaan. Se library on yksi paikka mihin mennään, mutta täällä on tää warehouse. Olisiko se tää? Täällä on laatikoita. Kappas! Celeste, what are you doing here? This warehouse is amazing. It has absolutely everything one might need to live a full life. From food to clothes to towels, there's an endless supply to choose from. I see that, but have you found anything related to the case? I knew you were going to ask me that. I thought talking about the warehouse itself might misdirect you, but I see it was pointless. Then did you find something? Very well, I'll tell you and only you. Last night I saw her here, Chihiro was in the warehouse. What, really? This was right before nighttime. What are you doing out this late? Nämä PP-akademin pisteet on jännästi tehty niin, että niiden grindaaminen soolona on työmaa, mutta arvaa kun pelaa kaveripalin, niin kaikki pisteet, mitä kukin saa pelissä, kaikki saa myös ne pisteet, eli parissa tapauksessa nelinkertaistaan. Oho! Eli PP:tä voidaan saada siis tosi paljon, jos pelaa monin pelissä. Todella innovatiivista. Mut samalla itse en silleen niin kuin hirveästi oo edes niin kuin Scarlet Violetissa pelannut sitä niin kuin multiplayer-puolta. Se on vähän silleen... Soultan siitä tulee kyllä tosi työlästä, mutta siis... Mun rupes vaan mietityttämään, että pystyyköhän tuota homeesta siirtämään niitä BP:itä, mitkä siis yleensä on noita battle pointteja. Niin en mä tiedä, pystyykö niitä konverttaamaan homeesta suoraan Scarlet Violettiin. Koska se on käytännössä on Blueberry Point, PP, ne ajaa samaa asiaa kuitenkin, mutta se ei varmaan toimi sillä tavalla. Mä rupesin vaan miettimään, kun niillä on sama nimi, kato BP ja silleen. En oo testannut, niin ei tiedä. Ai. I was just... Are you planning to go exercise, perhaps? What? How did you know? Because I can see a blue track jacket sticking out of that duffel bag you're carrying. Oh, you're right. Thanks. Niin mä en tiedä, kommenttaako ne se ne LP vai BP-pisteeksi. Mä veikkaan, että BP-pisteeksi, koska se on varmaan lähempänä Battle Pointia sitä ideaa käytännössä. Tai mun mielestä siis se on lähempänä niitä BP-pisteitä, Blueberry Pointteja tai mitä onkaankaan. Well, I'd better get going. I'm kind of in a hurry. Karkuun. She stuffed the jacket into her bag in a hurry. It was almost like she was trying to hide it. And just like that, she was gone. I assumed she was merely stocking up to go exercise in the morning, but it would appear she ignored the nighttime rule and headed directly to the girls' locker room. If she hadn't broken our rule, none of this ever would have happened. You get what you deserve, I suppose. So apparently, she went to the girls' locker room late at night in order to exercise without anyone knowing. Unlearn. Tervetuloa takaisin luokkaamasta, Jada. But the strange thing is,
There was no trace of the track jacket or duffel bag Celeste said saw Chihiro carrying, which would mean the killer would have gotten rid of it somehow. Celestes account on nyt selvitetty. There are all kinds of stuff piled up everywhere. Towels, jackets. Looks like they've put together a good collection of school equipment. Toisaalta se määrä, mitä siitä sais, olisi niin pienin käyttää, niin mieluummin PDSP, PP-pisteeksi, kun siinä on niin nihkeetä saada. Kyllä, ehdottomasti. Tästä tuli kartta pois päältä taas. Tuli vaan mieleen. Nyt pitäis mennä sinne kakkoskerrokseen. Siellä on se kirjasto. Pitää käydä siellä, koska se johto on varmaan sieltä. Johto on sieltä, niin mennään laittaa se sinne. Tai tsekkaamaan, että onko sitä on kadonnut sieltä. There's a thick layer of dust on the top of the desk. Maybe there's some kind of clue here. Guess not. I see, it's not plugged in. The lamp's cord isn't long enough to reach the outlet from here. But the last time I saw it was definitely on, and it was definitely right here. Oh, that's right, Byakuya was using an extension cord. But there's no extension cord here now. One wonder if... Jälleen kerran. Kun minä saan tutkia rauhassa ja Byakuya ei huolta niskaan, niin heti alkaa tapahtua hyviä asioita. Oi pojat. Olis sulla kehän jotain 2000 BBtä ja käytä niitä coach inviteihin. Good stuff. Ja ne coachit antaa niitä herpamystiikoita. Otaksun muulla tavalla niitä coacheja keräillä. Saa vähän fyffejäkin. Rahnapuolta. Just eilen pääsin siihen pisteeseen, että mun täytyy mennä morottaa terapakosta. Että viimeinen metri indigo-diski on itellä käsillä. Sitten vois tehdä jotain. Kreme antoi sen kengät. Nice! 35k $. Onko Jadalla niin paljon jäätä itsellään? 35 000 channel point. Maksaa 35k $ maksaa nuo kingät vai? Olisiko ei ihan hiffannut? Tää on nyt kaikki todisteet mitä meillä on. Ei mulla on legendaarinen 9k jää. Oho! Nice! Mä oon muuten unohtanut yhden asian, hei äijät ja ihmiset. Mä olen unohtanut yhden jutun, siis tosi tärkeän jutun. Mä unohdin itse asiassa viime striimissä redeemaa sen, koska me läpästiin Dark Souls, mutta mä en lunastanut sen voitton kunniaksi sitä The fanfaria, niin otetaan se nyt tähän vaiheeseen tälleen randomina. Ei suinkaan tarkoita sitä, että nyt Danganronpa päättyy tähän pisteeseen, vaan
Tämä on omistettu Dark Soulsille, tämä voittofanfari, koska sitä ei näytetty itse Dark Soulsin viimeisessä striimissä, joten otetaan se nyt tähän näin. Tämä on Dark Soulsille. Let's go Dark Souls, se menit läpi. Oh no, traagista! Spratterson! Tervetuloa Striimiin. Traagista. Se on niinku traagista. Mitä mä voin unohtaa? Redeemaa Striimi pelailu completein Dark Soulsille. Mä unohdin sen. Ai. Mielestäni viimeinen asia, mitä pitää tehdä, on käydä arkistossa etsimässä Genocider Jack kanssa, ja sitä ei heti hoksais. Aivan, joo. Totas täältä. Ai niin, Piakuja otti sen perkulle. Mä en katso noin mun evidenssit läpi, että onks mulla nyt kaikki. Mä oon rokannut täällä jonkun aikaa, mutta tuli pakko puuttua. Nyt oli pakko puuttua, kun Arska epäkunnioitti Dark Soulsia. Kuten sanoin, en kato ihan kaikkea joka sekunti. Eikä se haittaa. En mä nyt oleta, että kaikki kattoo täällä 2,5, melkein 3 tuntia putkeen sitä, että mä huudan täällä hahmoille vuorosanoja ja katso, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Koska enemmäkseen nämä Danganronpa-streamit on mun duppaamista pääosin, ja sitten on tätä päättelyä ja muuta höpöttelyä siinä ohessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Puuttuu vielä asioita. Täällä on käyty. Piakuja vei sen mukanaan. Perkele. Alright. Nemona, Arven, Penny, Carmen ja Kejan on vielä unaccessible, koska ne on sidoksissa epilogujen takana. Yeah. Siellä on se Petsaruti-eventti, joka tulee ensi vuonna meille. Toivottavasti eivät pidättele sitä hirveän kauan. Se olisi joku tammikuun juttu, perhaps. FFXVI:tä hakannut tässä vaan näitä jotain Ultimate-haasteita vedelle samalla. Nice. Oi. Mutta ihan sillään semi-hyvä tahti, että me saadaan niin kuin 2 striimiin potentiaalisesti hoidettua 1 chapteri. Tai niin 2 striimiin kertaan, eli 4 vodiin tulee 1 chapteri. Mutta tässä alussa tietenkin oli asioita, mitkä vaikutti siihen. Totuusluodit, katsotaan sen vielä, eli multa löytyy Monokuma Vali 2, Sakuran accountti, tää Dumbbelli, Mondon accountti, Card Readeri, Mainholds e-handbooks, Broken e-handbooks, Genocider Jack case file, Boys Locker Room Carpetti, Two Locker Room Posters, Chihiro's e-handbook, Status of the Dead Body, Disappearing Stain, Library Desk Lamp ja Celeste's account. Nää on meikän totuusbulletsit. Montaks peliä nyt vetänyt tämän vuoden aikana läpi ennen kuin vuosi vaihtuu? Katsotaas! Mä itse asiassa lunttaan tällä hetkellä omaa kirjastoani sen verran. Mulla on siis tuolla Discordissa löytyy semmonen juttu kuin Project List, niin sieltä mä oon pistänyt siihen järkkään kaikki mun pelailut ja striimit, mitkä mä oon suorittanut. Tänä vuonna me ollaan läpäisty. Jotas lasken nopeasti. 15 eri peliä. 15 peliä ollaan tänä vuonna vedetty läpi. Ja 16 peli tullaan lyömään läpi tässä ylihuomenna, kun mä pelaan Mega Man ja Bassilla. Ainakin DS. Mä sain jotain 3 peliä. 3 peliä oot läpässyt tänä vuonna. Nice. Tai no on se nyt, sä oot läpässyt pelejä, se on nice kyllä. Se on nice kyllä. Mutta siis tää striimeissä ollaan vedetty siis 15 peliä läpi. Ja muutamia pelejä ei olla siis päästy lävitse. Esimerkiksi Scarletin Nuzlocke jätettiin kesken, sitä ei siis läpästy. Eikä muu mitä näkymätön lasta, sitä ei vedetty loppuun, niin sitä ei lasketa ollenkaan. Joten 15 striimiä on
striimissä pelattua peliä tänä vuonna ollaan siis vedetty läpi. Eli tänä vuonna ollaan pelattu siis Muumit ja taikatalvi, Mega Man X4, Zerolla ja X:llä, DuckTales, Doki Doki Literature Club, Warrior 4, Hollow Knight, Mega Man X5, Murder of Sonic the Hedgehog, Crash of the Titans, Donkey Kong Country 2, Diddy's Conquest, jossa oli Metalliholisti messissä, sitten Kirby's Dream Land, Kirby's Adventure, Harry Potter ja Viisasten kivi, Rayman Legends, jossa oli Okavari messissä, sitten Dark Souls ja kohta läpästään Mega Man Base. Eli sitten tulee 16 peliä. Vuonna 2022 vedettiin vähän enemmän. Silloin vedettiin 19 peliä läpi. Tänä vuonna vedettiin vaan 15 peliä läpi. No mut kuitenkin paljon enemmän. Vähiten pelejä pelasin läpi vuonna 2019 kun aloitin, eli sillä päästiin vaan 5 peliä. Kuinka monta? Mennään taas tänne puolelle. Ja nyt kun Walking Wake Arleaves uusinta tulee, niin saataisko please ne loput 4 raideina? Ei mun Shinit läksyt kelpaa GTS. Siis nämä markkinat ei nyt myy. Nyt halutaan jotain vähän parempaa. Shinit ei kiinnosta ihmisiä. Hinan akkaanto on ainut, joka puuttuu sulta. Okei, eli mun pitää mennä puhumaan Hinalla. No perkele, nää on jotakin pitkiä RJRPG-settejä. Star Ocean, The Divine, Tressa, Nelosen, Make juuri tuo FXVI. Mut siis, hats off. Ne on kuitenkin pitkiä pelejä. Mä en oo yhtään Ressaa pelannut, enkä Ocean of the Divinity, tai varsinkaan Final Fantasy. Final Fantasy mä tiedän etukäteen, että ne on helkkarin pitkiä pelejä. Shiny Lama Tuustron. Shiny Lama on nyt, siis nyt ollaan lamassa. Mut ehkä se inflaatio loppuu. Ja Shiny arvo nousee. Sitten kun kaikilla on paradoksit, sitten nousee. Mut se on taas siis on niin suur harmi, että me saadaan vain 1 kappale niitä kaikkia. Sä saat vaan tasan yhden kutakin kappaletta. Vain 1. Mä tykkään siitä, että mä saisin useamman kuin 1, koska sit mulla on tää yhdessä tulee kilpailullinen 100%. Ja sit se toinen on vaan silleen se lojuu sellaisena kasuaalina. Mut niin kun se tulee hirveä ahdistus, että sä saat vaan 1 boksun. Eli että sä pelaa näitä pelejä oikeesti monta kertaa läpi, että sä saat useamman kappaleen näitä. Mihin mulla ei tänä päivänä todellakaan aika riitä sellaiseen. Että niinku helkkari viekaan, sit täytyy välittömästi tehdä kompeboksu. Ja sit kysytään, että no minkä takia sit on niin väkisin pakko tehdä kompeboksu, kun mä rakennan Pokemoneja sellattiin. Mä en voi olla rakentamatta. Tai voin olla rakentamatta, mutta jos mä rakennan Pokemonia, se täytyy tehdä kompe mielessä. Ensi vuonna sit lisää pitkiä pelejä. Danganronpa on jo pitkä peli, mutta siis kyllä ensi vuonnakin alkaa pitkiä pelejä. Mulla on tiedossa muutama. Voin kertoa ensi vuodesta vähän sellaista, että ensi vuonna pelataan sitten paljon enemmän semmoisia pelejä, mitä mä en ole koskaan pilannut. Myös semmoisia franchiseja, mihin mä en ole koskaan koskenutkaan. Paljon enemmän. A lot more. Laajennetaan tätä kokemusta. Let's widen the experience, niin sanotusti. Nyt sinä alakerta. Mä voin kyllä sen 100 varmaan sanoa, että ensi vuonna pelataan tämä Nuuskamuikkusen melodia. Tullaan pelaamaan, sen mä voin sanoa. Koska mä olen sanonut tämän demossa, niin mä voin sanoa se vielä uudemman kerran. Se ei ole mikään salaisuus. Aion hankkia Snafkinin ja pelata Snafkinin läpi. Me ollaan pelattu täällä muumipelejä, tullaan pelaamaan tuokin. Pääsemme taas Muumilaaksoon kuuntelemaan kaunista duppia. Mä saan niin paljon ylistystä ja kiitosta tosta Muumilaakson melodian tosta luukusta, minkä mä laitoin YouTubeen. Porukka katsoi se uudestaan ja mä oon saanut sit niin paljon positiivista palautetta, että sut pitäisi oikeesti palkata muumeihin ääni näyttelemään. Perustakaa se muumisarja ja pistäkää mulle vähän messagea, niin kyllä mä tulen. Onko Hina nyt jossain täällä? Eihän varmaan omassa huoneessa ole, mutta...
Katos siellä. Oh, Hina, how's Toko doing? Same as before, she won't come out and she just keeps mumbling something about Genocider Jack. So I just left her there. You left her? My hair was all swimmy and I was getting pretty hungry. Oh, but don't worry, I'm gonna head back as soon as I'm done eating. Toko's not exactly pleasant, but I'm still worried about her. Speaking of which, what are you eating? A donut, of course! Of course? There's two things I'm sure God created. Outer space and donuts. Ai että. Oh, gotta love her though. Outer space and donuts. What else might God create? Really? I bet Chihiro would have liked to eat more donuts. Maybe that was her one big secret. Regret. Hey, syödä donitsi. I should have tried to spend more time with her. Come to think of it, who did she spend time with? Yeah, she was a little bit strange. Didn't really hang out with the other girls much. It was like she was trying to keep her distance from us. Actually, Sakura said something similar. She said that even though you and her invited Chihiro to exercise with you, she always refused. Yup, it's true. And it wasn't just us either, it was like she stayed away from all the girls. Was she just shy? I don't know, she talked to the boys all the time. Isn't it kind of weird to be shy around your own sex, but totally fine with the opposite sex? Siis tähän mä voin itse asiassa, mä sanon tähän oma henkilökohtaisen kokemuksen. Ennen pitkään siis silloin, ennen kuin mä itse asiassa... Mä oon viettänyt siis koko lapsuuteni mun siis niinkun kavereiden kanssa, jotka mä oon tuntenut ala-astetta saakka. Mä tunsin heidät siis lukion ykköseen asti. Kunnes meidän tiet erkani sillä, että meidän porukat päätti muuttaa toiseen kaupunkiin. Ja ennen tätä mä oon siis ollut enimmäkseen keskusteluissa lähinnä miespuolisten henkilöiden kanssa. Mut sit kun mä vaihdoin lukiota, mä ystävystyin naispuolisten henkilöiden kanssa paljon enemmän. Ja koska mulla on aiemmin siis ollut arkuutta ja siis ujoutta, erityisesti vastakkaista sukupuolta kohtaan siis keskustella, niin se, että mä vaihdoin lukiota ja mä ystävystyin siellä naispuolisten henkilöiden kanssa, se auttoi tosi paljon. Ja tänä päivänä it's no biggie. Ja mä muutenkin siis viihdyn nyt kaikkien siis myös äijien ja naisten seurassa siis viihdyn ihan siis niinku like fine, mutta siis toi oli todella mullistava experience vaihtaa niinku... Vaihdat koulua, totta kai se mullistaa, kun sä oot tuntenut koko ikäs sun kaverit, joille jättäneet taakses, mutta samalla, että sä ystävystyt naispuolisten ihmisten kanssa ja pystyt keskustelemaan heidän kanssa paljon paremmin kuin monia vuosia takaperin. Niin se oli tosi rich experience, kiitos. Thank you myself, että näin tapahtui. Maybe she was used to guys spoiling her. The law says you can't just judge a book by its cover, right? You think so? I never really saw her as that kind of girl. His account has been added to the truth bullet section of her handbook. Kello soi. Joko saa lähteä nukkumaan? Ei vielä. I'm getting tired of waiting. Shall we just plunge right in? It's the moment you've all been waiting for, the class trial. You remember where to meet, right? Please go through the red door on the first floor of the school. Boop, boop, boop. See you soon. Oh man. Begin the class trial, or... It's about to begin. The red door is right through here. Nyt mennään. Kaikki on täällä. So, is everyone ready to... What?
Am I blind or are we missing someone? Yeah, Toko's not here. And Toko is? You really don't remember? Kidding, I'm just kidding. How could I forget that little nutjob? She's a crucial part of the class trial this time. Joo, samasta tulee helpommin juttuun samankaltaista, koska kasvattessa ja se helpottuu. Yeah. Mut siis toi oli tosi tärkeetä siis itelle. Siis varsinkin siis se oli mullistavaa meikäläiselle erittäin paljon. Siis esimerkiksi nyttenkin tuolla mun siis suurimmat opekollegat on siis naispuolisia henkilöitä. Mulla on paljon myös naispuolisia kavereita myöskin, että sekin sikälikin erittäin hyvä, että näin tapahtui, että ihminen on kasvanut juttelemaan myös vastakkaiselle sukupuolelle. Että yeah, I gotta be thankful for that. Okie dokie, I'll go ahead and drag her out here, kicking and screaming. Just one moment, please. Okei, jos ei muu auta. And just like he said, a few minutes later, he reappeared dragging Toko behind him. I told him I didn't want to, but he forced me. I can't believe he would drag her girl around. Terrible, you're terrible! Phew. So now everyone's here, right? Okay then, hustle onto the elevator, let's get the show on the road. I'll see you guys down there. Bye, you bastards. So, shall we get going? It's time to find out who killed Chihiro. Chihiro Fujisaki. She was so gentle, so calm and meek. Nobody had any problems with her. Someone made the choice to kill her and girl like that. And that murder is one of us. Someone standing right here. Kysytään nyt kaikilta vielä ennen kuin alkaa tapahtua. You ready? We doing this? I will uncover the women who perform such heinous acts on a weaker individual. I don't know why the killer did what they did, but I'm sure it will work itself out. Justice always prevails, right bro? Mitä bro sanoo? Fucking Toko, man. What's got her so worked up? Niin, onko se tosiaan sitten Genocider Jack, joka on tehnyt tämän kaiken? Shall we begin? Ei ennen kuin kaikille on puhuttu, jopa Hifumillekin. Jopa Hifumille puhutaan. Miss Fujisaki, I must admit for being 3D, she was quite remarkable. Of course, just the idea of 3D makes me cringe. Just the idea that you are speaking makes us, the viewers and me, cringe. There's something odd about Toko's behavior. I do not think mere shock is enough to explain it. Toko? Okei, hän ei tykännyt siitä, että hän raahatti sieltä omasta huoneestaan. Hehe, I guess I wasn't much help at all on this one. No pääset, että Donitsin maistuu ja ulkoavaruudella on jumala, niin onhan se tärkeää tietoa. I give you plenty to work with. Show us how far your logic can take you. Niinpä, katsotaan kuinka pitkään se mun logiikka sitten niinku päättyy. Mennään tuonne sitten. As a 3D being, I must agree, it's kind of cringe, yeah. We have no choice, right? We have to do this. Yes. I gave a small nod in reply. With one last deep breath, I walked toward the elevator on shaky legs. With each step forward, I could feel my heart starting to race faster and faster. As soon as everyone was on, the elevator began to descend. I couldn't get a handle on my emotions, couldn't stop speculating. The steelbook sank with heavy clunking sounds deeper and deeper to the ground. Montas meitä nyt on siis? Nyt on 4 poistunut keskuudestamme. Tässä on 11 jäljellä enää näitä pelaajia. Määrät vähenee. Pidot paranee.
Ei nyt varmaan sitäkään. And as we went deeper, the uneasiness in my heart grew bigger and bigger. The elevator was unaffected, however, and continued to descend without hesitation, until finally, it came to a sudden stop. What do you think? I redecorated! Isn't so fresh? Isn't it so exciting? Don't waste our time with stupid questions, let's get this over with. Good. You are rip-rapping to go. Gotta say, I don't hate it, not at all. Okay then, let's get this show on the road. Everyone, please find your assigned seats. And so the curtain opened once again. A deadly judgment, a deadly deception, a deadly betrayal, a deadly riddle, a deadly defense, a deadly faith, a deadly class trial. Tallennetaan ihmeessä, koska mä olen nyt se ilkiö, joka sanoo tässä kohtaa, että mä jätän striimin taas tähän vaiheeseen, koska jos mä jatkan tätä, me ollaan tässä toista tuntia, ja tää on vastoin meikäläisen omia striimipelailuperiaatteita, as you all know, miten homma toimii. Joten mä jatkan ensi vuonna näistä pisteistä, koska mä tiedän, että tää trial tulee taas kestämään, ja mä ajattelin tänä iltana vielä tehdä muitakin asioita, niin nyt on hyvä hetki jättää, että me tähän tällä kertaa. Kiitoksia kaikille striimusta. Saatiin tää just siihen pisteeseen, mihin mä toivoin, että saadaan aloitettua Chihiron murhatutkinta ja tutkittua sitä sitten toisessa vodissa. Ja ensi kerralla mennään sitten tää triali läpi ja sitten aloitetaan 3. chapteri. Ja jos mun ajatukset menee taas just niin kuin ajattelen, niin ehkä siinä tammikuun puolella päästään näkemään jo 3. chapterin murhakeissi. Saapi nähdä. Tammikuulle niin paljon muuta suunniteltu, että ja myöskin se, että mulla jatkuu opinnot vielä siinä vaiheessa, niin mä en osaa yhtään sanoa, että paljonko me ehitään. Että niin kuin tammikuun puolella ehtii silleen alkuviikosta. Ei kalaviikolla ehdi striimaa vielä paljon, mutta sen jälkeen sitten tahti taas hidastuu ja sitten pitää funtsia, että missä vaiheessa Danganronpaa lisää. Mutta ensi vuonna jatketaan lisää tätä meidän aventyyriä. Ja selvitetään, kuka löi käsipainolla Chihiroa päähän. Kuka löi? Kuka tappo? Oliko se vihdoinkin Hifumi? Oliko se Hifumi? Oi niin. Kuitenkin Hifumi ei ole kuitenkaan kaikkien suosikkihahmo tästä, enkä... Vaikka silleen, no nörtti on, ja sen mä ymmärrän, mutta se, että hänen juttusa on vähän silleen... Oi. Äijä, please. Katsotaas nyt, kenelle mä voisin olla tänään oikein suotuisa. Keneltä mä voisin potentiaalisesti raidaa. Ei täällä oo ketään. Hifumi-fanit, kaikki 3. Pelkkä kolme fania vaan ainoastaan. Ei nyt oo ketään, ellei hetkinen. Mennään varasuunnitelma. Mennään katsomaan fellow Fintuberit läpi itse. Ei kyllä täällä niitä on, kuulkaas. Hei. Katsotaas ketkä täällä nyt vetää. Joo, kyllä meillä on vaihtoehtoja on, ei siinä. Mut mun pitäis päättää se vaihtoehto ainoastaan. Mitäs me mentäis katsomaan? Täällä ois... Nopealla vilkaisulla siellä on Trackmaniat menossa Bonsulilla. Lexi vetää Tekken 7, Mirni vetää Fire Farmia. Mitäs muita? Onks kaikki? Kaikki vetää nyt jotain. Täällä on liian paljon asiaa.
Mutta ei, musta tuntuu, että mä käyn ehkä heittää Bonsulille vähän raidia. Mä oon Bonsulia vähän lurkkaillut tässä vähän väliin. Niin mennään nyt oikein kunnolla nyt tervehtimään. Jos muista sitä oikein jos muistan oikein siis kaverin Twitch-käyttäjän. Ja siellä on Trackmania. Tää on kiva peli. Pistetään Bonsulille siis Raiden Deerusta. Jatketaan tosiaan ylihuomenna. Pelataan silloin Mega Man ja Bassia. Pelataan siis yhdeltä istuvalta se peli läpi. Se on vaikein Mega Man peli, mitä olemassa on, ja se tullaan pelaamaan Bassin kanssa. Porukka äänesti Bassin pelattavaksi hahmoksi, niin Bassillä me sitten pelaamme sen pelin lävitse ja katsotaan, mitä mä tuskailen. Mä en oo siis sitten sitä peliä pelannut läpi Bassilla, eli se on mulle eka pelikerta Bassin kanssa. Mä oon Mega Manilla pelannut sen pelin, eli käytännössä te äänestitte just mulle sen hahmon, mitä mä en oo pelannut. Eli hyvä, että te tiesitte. Kaikki haluatte nähdä Bassin, niin Bassi sitten nähdään. Bonsulille pistetään raidia. Ihan suomalainen VTuberi. Ja varmaan Trackmania tarvitsee vähän lunta ladulle, niin laitetaan vähän lunta sinne heidän pihalleen sitten. Lunta tupaan niin sanotusti. Arska tulee raidaamaan kaikki Trackmania-fanit. Jotenka me nähdään torstaina viikon viimeisessä striimussa ennen joulua, joten ja myöskin Danganronpassa sitten nähdään ensi vuoden puolella tammikuussa. Eli hyvin pian. Hyvin pian vuoden vaihtumisen jälkeen, jotenka. Kiitoksia striimusta ja toivon teille kaikille oikein hyvät tiistai-illan jatkot ja nähdään seuraavassa striimissä. Ja se on minun puolesta. Moro! Yes!